Moikka! Meikä on Moppe 6000 ja tänään tehdään vähän erilaista videota. Mun kaveri antoi mulle jonkunlaisen paketin, joku ystävänpäiväjuttu, ja tässä lukee, että voi avata videolla, niin ajattelinpahan sitten kuvata videon tästä kuvaan. Ja tässähän lukee, että voihan vattu, mistä minä nyt tämän avaisin. Ja tässä lukee myös, että Mapelle ja niin. Mut eiköhän ruveta avaamaan tätä pakettia. Tää on aika hyvin paketoitu, kun on käytetty näin paljon teippiä. Tosta lähtee tommonen. Noniin. Voihan teksti lähtee täältä irti. Tai katkes. Voi kakka. Mut sitä nyt en tarvitse niin paljon. Tää kyllä menee niin hassuks tää. Miten joku jaksaa paketoida? En osaa puhua. Miten joku jaksaa paketoida näin paketin? Nyt lähtee nopeasti. Ja kohta alkaa ehkä pikkuhiljaa aueta. Pitää vaan kiemurtelee ympäri pakettia. Mitä? Jos mä oon saanut tästä jonkun verran teippiä pois. Melkein valmis. On kyllä niin tuskainen yrittää saada tätä täältä näistä teipeistä pois. Noniin, siitä lähti vähän teippiä. Onks tää jotain, mitä tää on? Onks tää jotain laastaria? Paketoitu laastaria. Kohta on auki, noniin. Nyt saatiin auki. Ja katsotaan mitä täällä sisällä on. What is happening? Kortti. Elikkäs kortti. Sori, tuli pari punaista viivaa käden alle. Ja tätä ei vissiin saisi avata, mutta en tiedä pitäisikö avata kuitenkin. Mutta nam nam nam, swag, hilloa. Joku näkää yrittää saada vähän lettuja tai jotain sen tyyppistä. Sydämiä, pari viivaa. Minecraft. Sammakko. Hyvää ystävänpäivää. Katso toiselle puolelle. Okei. Joo, tää oli tälleen. Joo. Aika creepy hymy. En tiedä näkyykö se miten hyvin, mutta tossa on semmonen hymysuu. Nice. Kiitos kuitenkin heille. Ja niin, eipä tässä tällä kertaa muuta. Meikäläinen oli Moppe 6000 ja se olisi ensi kertaan moikka!